No niin, siis Muvek tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa me olisi aiheena tämä uusi Clash of Clans päivitys, eli Clash of Clans ja pelaillaan. 4x Star bonuksen saa taas tällä hetkellä. On jotain Super Troop eventtejä ja muita. Tuo Super Goblin on kyllä kova. Joo, eli tuota, miten täällä pääkylässä sitten taas mennään, niin täällä on nyt liigat poistunut taas, eli pitää taas hyökätä, niin saa uuden liigan, ja täällä menee jo tällä lailla, että tota toikin Inferno on jo vitosella, mä en muista oliko viimeksi. Kannoneita mä oon täällä uppaillu. Queen on nyt 5-6, se on saanut leveleitä, Vardini on saanut yhden tai kaksi sitten viime näkemään, ja samoin Kingia. Se on saamassa nyt sitten leveli 4-4, että sitä mä oon aika paljonkin uppailu. Että sekin on semi tärkeä tollanen funnelointitruppi mulla tällä hetkellä. Sitten tää toinen puoli taas, niin tätä on tullut silti pelattua. Mä tykkään vaan niinku höökiä. Mä vähän yrittänyt testailla eri taktiikoita. Mut nyt tällä hetkellä mä hyökkäin näitä. Mulla on yksi armykämppi näitä mitä nää on? Kannonkartteja, niin aina unohtaa nimeä ja sitten loput on Baby Dragonia ja sitten se kannonkartteja mä paan nyt Battlemachinen taakse ja sillä lailla ja sitten etenkin mä koitan sillä snipata jotain kannonkartilla jotain air bombsia tai mega Teslaa sitten yritän niillä sitten ettei näitä kuolisi niin paljon noita Baby Dragoneita, mutta noi Baby Dragoneita, näitäkin saisi olla 18 levulla 4 näitä kannonkartteja. Koska 3 näitä vs 4 Baby Dragonia, niin 4 Baby Dragonia on mun mielestä vörtimpi. Et muuten mä käyttäisin näitä ehkä enemmänkin, mutta kun niitä on vain 3. Mutta niillä on toki omat supervoimansa ja näinpä, tai supervoimansa tai spesiaalivoimansa, mutta täällä on tällainen boost-homma. Niin tällä hetkellä mä en tiedä milloinka näitä muita pystyy sitten, kun pitää olla level 8 barbaria, niin voi käyttää super barbaria, ja level 7 goblinita voi käyttää tuota, ja level 9 giantti. Elikkä mua kiinnostaisi toi goblini, niin sen takia mä haluaisin kyllä uppia goblinia, mutta kun täällä on tämä uppi käytössä, ja mulla ei ole nyt noita kemmejä, ja mä en aio tuota lopettaa tuon takia, mutta katsotaan myöhemmässä episodissa. Mä haluan ehdottomasti koittaa tuota, mutta mä pystyn tuota wallbreakeria käytämään. Mennään tuolla try, eli tuossa on toi try, eli me voidaan testata minkälainen tää nyt olisi. Tää on joku playground, tästä ei saada siis mitään, mutta laitetaan vaikka näin ja sitten laitetaan näin. Rakeilla. Juman kautta ne tuhoaa. Boom boom. Ne vaan menee sitä paitsi. Niillä on HP-täkin paljon enemmän vissiin. Jumahan kauta. Laitetaan tonne. Näin ja laitetaan tonne noin ja sitten. Katsotaan saako näillä tuhottua rakennuksia kuitenkin. Nyt käytännössähän saa, mutta eipä saakka. Ne vaan tuhoaa käytännössä kaikki seinät. Ihan semi vörtti ehkä, mutta. Mutta ei taas kuitenkaan. Mutta sitten taas wallbreakereita. Saisinko mä muuten wallbreakereita? Ja niin, mulla on wallbreakerit 7, että nehän niin sais kasillekin. Kasillekin ajallaan, mutta tuo on tuommoinen yksi extra uppi. Mä voisin sen nyt laittaa, kuinka kauan tässä menee viikko. No siinä menee muutenkin melkein se viikko, että mä saan tuota laitettua sitten, että voisin laittaa sen, niin se on vaan 55k darkia. Ei se ei nyt ole kovin paljon. Tää hetkonen, tää regularity-homma on nyt muuttunut. Katoppas vaan. Saako täältä nyt niinku näkee paremmin, että mitä itellä on ja hallo max level. Niin täältä voi laittaa nyt että pelkkiä max level truuppeja. Okei. Okay. Sinne voi laittaa, että mitä pyytää. Palloja, jos sais kaikki. Ja sitten saanko mä rakenkin laitettua sinne. Palloja, rakepora.
Toi on vähän erilainen. Pallot ja sopalla ja friisat. Paljon helpommin tulee niinku oikeat. Mitähän muuten... Hei, ne pitää tehdä täältä uusiksi nyt ne joukot, niin sitten... Sitten saa superit. Se vie paljon enemmän tilaa sitten. Aha, se vie 8, paljonko se normi vei. Ja tiedä, mutta me ei saatais kuin 1. No se 1 voi riittää, se voi riittää. Sitä paitsi tässä hyökin se ei pakosti tarvi, jos käyttää poraa. Mutta mä mieluusti haluaisin yhden lii... Siinä nyt on enää 2 tilaa. Tässä 1 pallo pois, 2 palloa on ihan fine. Sais, tosta nyt saadaan 2 niitä. Tehäs semmonen. Ja katellahan tuossa myöhemmin. Mutta toi Goblin-systeemi, tää olisi tosi kovakin, koska siinä saa invisible to defense for first 5 seconds. Eli noin defenset ei ensimmäisen 5 sekuntiin niinku näe näitä trooppeja. Niin se on aika hyvä boosti. Se on aika hyvä boosti. Mitäs muuten tuosta luki tuosta Super Wall Breakerista? Mega Bomb. Eli siis paljon bigger bomb that never fails to go off. Kun vaan pääsee paikalle, niin se on megapommi, joka ei ikinä epäonnistu. Ja sitten miten superbarbaria, niin niillä on toi rage-homma tuttu sieltä yöbasesta ensimmäistä 8 sekuntia. Ja supergiantti, niin seinihin tekee niinku lisädamagea, että käytännössä no, seinät tuhoutuu hitosti nopeampaan. En mä tiedä, onko se nyt sekään niinku supervörtti, mutta ihan hyvä konsepti mun mielestä, että tuodaan tällaista uutta systeemiä tähän peliin, että tuota... En pidä pahana laisinkaan. Vielä sieltä training bottioni päälle ja tuota... Mähän voisin saada täältäkin tuota... Mitäs mulla täällä vielä olisi muuten? Heropotionia voitais ainakin käyttää. Niitä on muutamakin tuossa. Eli pannaan heropotionikin päälle, niin saadaan noita heroja boostittua, vaikka niitä on kuin 2. Mutta me voidaan nyt hyökätä. Nyt on herot boostattuna ja training potioni rullaa ja... Nyt on wallbreakerit vielä vähän huonot tässä höökissä, mutta siellähän on upissa THta ja Goldi Storagea ja vaikka ei mitä Team Canada level 20 klaani. Veikkaan, että tää on vähän puolustautunutkin kyllä, mutta mennään nyt tänne hyökäten. Mitenkö me nyt lähdetään nyt, kun ei sitten... No pora on toisaalta tyhjä, että sillä on ihan hyvä mennä tyhjälläkin poralla. Näin, sieltä hoidetaan sillä se puoli. Sitten tuosta mennään vähän tälleen koittamaan, ettei täällä ole trappeja. Ja sitten kun noita truuppeja tuolta pikkasen kuolee, toivottavasti toi pora saa... Ei saa tuhottua sitä. Ei mennä vielä Queenille ja Valkia käyntiin, kun siellä on noita wizardeja noin paljon. No joo, nyt voidaan mennä. Wizardikki on sen verran kaukana. Saatais tuo Queeni vaan pidettyä hengissä, laitetaan Charkehen sinne ja koitetaan päästäisikö meidän aidostakin läpi noilla wallbreakerilla nyt, kun siinkin on ragea. Siitä ainakin ja pliissäkin. Yes, Queeni, tuonne kun menisit. Ei se muuten mene. Se ei muuten mene. En usko, että menee. Se lähtee tonne ylhäppäin, siinä on toi Storage ja... No, ei se mitään, enköhän mä saa sitä. Queen kun hoitaa sitä, niin mä lähden täältä. No Darkit se ainakin nappaa siitä, vai et? Toisaalta se on niinku tärkeimmät, mitä mä tulin hakemaan, noin Darkit. Koska tuokin maksu kuitenkin 55 tonnia, ettei sekään nyt niinku aivan mitätön summa siinä mielessä, kun se on kuitenkin vaan väliaikainen boosti. Et siinä mielessä se oli vähän kallis koittaa, mutta... Mä luulen, että se tulee niinku pysyvästi niinku ton viikon jälkeen. Mä vähän feilasin sen, mutta tuota... Ei se maailmanloppu oo. Queen, koita nyt vähän mennä. Mä nyt, tästä nyt ei lanaa tuu muutenkaan, mutta 2-tähtöisen mä tuosta ottaisin. Queen vaan clearaa, kun tässä... Yhdelle minerillä. Minne se menee tuosta? Se menee about sinne, minne mä haluan. No niin, pannaas näitä näin. Vähän jakautuu tolleesti. Se on aivan fine. Pannaas tuohon tuota yksi hiili. Tuohonkin yksi hiili. Ja tuota... Tuohon friise. Pannaas siihen toinenkin friise ja...
Mä en muista räjähtääkö tuo. Ei tuo räjähdä. Tulipa käytettyä. Ja onpa tuota hiilissä nytten. Kun varni pääsee tonne paikan päälle, niin pitää apilittyä. Sieltä niin ei nuo troopit niin kuolee. Niin kuin joku se jotenkin kuoli silti. Lol. Hasujutu. Tähän juttu menee melkein silti lana. Tää olisi voinutkin olla muuten lana. Vähän kuin olisi paremmin ehkä ajoitellut, mutta ei se mitään, ei se mitään. Kaksi tähtöneä tästä saatiin, mitä tavoiteltiinkin. Mutta tuota... olisi voinut olla myös lana, mutta tässä sieltä vielä saadaan Queenille. Ainakin full healthit varmasti sitten, niin... saadaan vieläkin nopeampaa tuo seuraava höyki käyntiin. Tosin siinä pitää odotella, mä en tiedä kuinka kauan menee tehdä nuo. Siellä vaan toi sitten räjähtävä TH tuossa, se täytyy ainakin muistaa. Minä Darkistora siellä. How do I even? Mun pitäisi saada funnelia. Lähetään täältä. Täältä pitää lähteä funnelia tekemään. Noin. Funneloituminen pitää mennä täältä tänne. Noin. Queenivalkki voisi lähteä sitten. Toisaalta mä olisin voinut säästää toisen pallon tänne. No, ei, toivotaan, että ei siellä mitään ole. Ei siellä ole ennenkään ollut. No. Kun Queeni nyt vaan sitten menisi ylhäpäin eikä tänne alha... Voi paska. Älä mene väärähän suuntaan. Hei, Queen, no niin, tästä tää pommia. Kaboom! Queeni. Keep on going, boy. Noit sarkee ihan mukavasti. No tehdään siihenkin reikä. Ja sitten minereilla täältä ylhäältä sisään. Tuosta kolmella sormella ja... Vardeni. Ai, ettei nuo minerit ota lämää täällä ja kuole. Hei! Ensinnäkin kerkesi pari kertaa iskiä. Queeni delas. Nyt ei mene aivan niinku tuota oletettiin. Sinne uutta hiiliä vaan. Onneksi hiilerikin nyt siinä jeesailee, mutta toki damage on tuolla pisteessä aika moosta. Ennen kuin tuo osuu, niin pannaan tuo päälle. Ottakaa niitä darkkeja siitä yläpuolelta. Miten ne tappaa? Niin ne tappaa sen queenin. Noin darkit jää kyllä ottamatta. Ei mennyt ihan nappiin. Ei mennyt niin kuin mä oletin. Nää toi eagle ja kaikki. Mä kusin jotenkin noita hiilien kanssa. Hiilis on tosi tärkeä. No niin, Vardeni siitä edes ottaa niitä. Toki ampun nyt toistaiseksi suutiin. No Vardeni saa sitten ihan ok määrän darkkia. Joka isku on semmonen parisataa. Iskee. Kuoleeko se kerralla tuohon, kun toi on toi Max Eagle? Ai, ei kuollut kerralla, hyvä. Sehän saa, ai, mähän sain siitä kaikki siitä. Sieltä vielä niitäkin storageja. Tuo Goldiinkin se kerkeä kerran iskiä. Vai kaksi? Ei ihan kahta. Ai, ei se nyt niin huonosti mennykkään. Ei se haittaa vaikka defeat. Mua ei... Mä pyrin olemaan tossa 3200 trophyissa joka tapauksessa. Me saadaan ihan pian vissiin jo uuskin. Uuskin höyki. Okei, tässä menee 6 minuuttia odotellaan. Ja taas mennään. Meillä on troopit valmiina ja mennään hyökkäykseen. Ja vihu löydetään ja aivan hyvä. Joo, meidän pitää nyt saada funneli, että pora menisi täältä alhaalta ylös. Sitten jos oikea ja vasen sivu täytyy saada funneloitua ja sitten mä saisin minereilla menemään tuonne keskustalle täältä alhaalta päin. Kolmella sormella vaikka näihin kolmeen roskaan, mitä tuossa on. Kaksi laatikkoa ja puu. Se olisi mun tavoite. Elikkä tuolla aletaan funneloimaan vähän tuosta. Koitetaan näillä funneloida tuolta. Queen Charge voisi mennä sitten tuolta poran perään, eli laitetaan yksi pallo ainakin koittamaan trappeja, toinenkin tuosta kohtaa. Queeni perähä hillereiden kanssa. Mennään nuolla pommiajille tuolta auttamaan tuolta perähän.
Sieltä räjähti seinää kuitenkin. Queeni pääsee jeesailemahan. Yksi toinen pallokin tuossa vielä jytytti. No joo, tämähän menee kivasti. Queeni jos menee oikealle, niin se on aivan kiva. Itse siinä olisi tarpeeksi. Ei muuta kuin ineen. Oho. Piti mennä laittaa vardeni eikä hiili. No nyt. Nyt kyllä tuota niin niin. Tässä vihun Queeni edes tuosta vähän. Vähän tuota näin. Mihin se? No niin, tuokin kusi ja. Siitä näin ja. Tuonne hiiliä. Sinne friiseä. Vardenilla abilityö ja laitetaan rakeakin tonne. Nyt se TH alhas sieltä. Tämä meni ihan pieleen aika monellakin tavalla. Miten se Queeni onnistui kuolemahan? Se abilityö ei jotenkin toiminut tai jotain. Mikä siinä kusi? Olisiko toi... Heräskö se Eagle vai... En tiedä. Queeni kuoli niinku ihan ihmeellisesti. Hävettäisi yksi hiili, mikä tuli tonne laitettua. Ja... Tämähän meni ihan pieleen. Tästä saa... Tästä oli tarkoitus niinku kuitenkin niinku tähtiäkin saada ihan niinku muutamakin ihan helpostikin, mutta tuota... Vaan homma kusi. No, ei se mitään. Ihan sama, ei sieltä taida. Yksi oltais voitu saada, mutta ihan sama sikäli. Eli pyydetään sieltä palloja halutahan ja rakea ja porahan siellä löytyykin jo. Elikkä tuota laitetaan uudet troopit vaan tulemaan. Tuo on hyvä, kun tuota poraa saa käytettyä tuolta omasta takaa. Niin. 6 minuuttia ja huushööki, jos paremmalla onnella menis. Ja taas mennään! Vielä yksi. Viimeinen. Nyt näytetään niille närhemunat ja munien närhet. Joo, sehän on oikein hyvin sanottu. Joo, se on näin. Missä tän kaikki darkki on? Kollektoreissa noin paljon vai? Niinpäs muuten onkin. Sen kollektoria on sitten... Yksi täällä, yksi tuolla ylempänä ja yksi tuolla, elikkä... Joo. Voinko mä ottaa yhdellä visärillä tuon tuosta? Ei se ylety ottamaan sitä. No. Tää saa funneloida siitä, se hoitaa sen ainakin. Sitten, ja muuta kun keskitytään täältä ylhäältä päin hyökkäämään sitten näillä muilla. Tuota näin, joo se sai sen sieltä. Queen ja Chargeihin. Parit pallot sieltä ensi edelle. Laitetaan sieltä Ultimate Wallbreaker toinen kuoli. No, se onneksi tosiaan räjähti tolla lailla, vaikka se olisi kuollut. Normi Wallbreaker ei olisi onnistunut tuohon. Tarvii vaan kun vie housing spacea vie mun mielestä vähän liikaa vaan. Sehän tuota hommaa kusee. Mutta me ollaan darkit jo käytännössä saatu. Ei muuta kuin ineen vaan kaikilla. Oho, mä käytin vahingossa ton abilityn. Nyt oli niinku vahinkoability. Tuohon muuten laitetaan freezeä nyt ihan koska täällä tulee tuhoa aika paljon tällä hetkellä. Toinenkin freeze. Jahas, sieltä tulee tuota niin tällaista. Queeni Chargehen ja hiilispelliä tuohon ja sinne osuu tuo, niin laitetaan tuolta nuon, niin Vardenin ability pitää niitä hengissä ja Queeni saa toivottavasti töllin sieltä. Kyllä Queeni saa! Ja tästä tulee vielä 50 rossa, eli se on vähintään 2 tähtiä. Ellei toi Edrako, kun se ihan kaikki on, niin 2 tähtiä tuli sieltä. Ja siihen se jää, lanaa tästä ei tuu. Se on yksi, mikä varmaan ketään ei kiinnosta tuota Edragoa eikä palloa. Ja noi sulaa aika nopea noi lopokki nyt sitten, kun nuo mukit pääsi sulamahan. Ja sieltä saattaa noita kultia ja ei kai sieltä enää oikein mitään saada. Nuo lähtee vähän väärille teille, niin ihan kivat saatiin. Ai niin, 4x-tarbon, herranjestas noita. Saadahankin noita treasuryhyä. Sieltä niinku kerralla näin vaan. Otetaan kuulkaa ne talteen ja katsotaan saatasko me mitään uppailtaa. Grand Wardeniakin saatais uppaantua. Onko mulla kirjaa? Hero-kirjaa. Mulla olisi Book of Heroesikin. Elikkä se olisi sitten 19. Koska tässä nyt tulee jotain noita Clan War Leaguea. Koska tulee Clan War Leaguea, elikkä yksi päivä 20 tuntia on tässä nyt kun mä rekordaan, elikkä tuota, en mä paa tuota Vardenia, se on tosi tärkeä.
Se vaan, että mulla on kuitenkin semi hyvin tota eliksiiriä, et... Ai mä voin Dark Elixir drillejä uppaa lisää. Tänne on tullut nyt uudet levut. Näitähän pitää uppia. Ne tuli kyllä tässä viimeisimmässä päivityksessä. No herjee, näitähän pannetaan uppiin, totta kai. Ja minejä, niihinkin sain nyt leveleitä lisää näköjään. Minkä näköisiä ne on? Tuo on ton näköinen ja... Minkä näköinen on seuraava Gold? Wow, näähän tulee ihan erinäköiseksi. No hyvä, kun tuli huomattua nuo, ja mulla oli paljon noita builderiakin vapaana, niin... No joo, mennään näillä. Me katsellaan ensi videossa. Kiitoksia isosti teille, kuulkaas, kun katsoitte tämän videon. Me nähdään videossa, missä nähdään käässä. Moikka moi, moi, piu, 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 piu.